Meillä on aina soinut kotona musiikki. Rytmit ja melodiat tuli tutuiksi ihan lapsena. Siitä asti mä halusin vaan laulaa. Alussa kun nousin yleisen eteen, paniikki valtas mun koko kehon. Pelkäsin epäonnistua. Nyt kun keikka alkaa, suljen silmät ja hengitän. Musiikista tulee mun turvapaikka, mun toinen koti. Me järjestetään yhdessä Samsungin kanssa teille ainutlaatuiset Music Galaxy-keikat Oulussa ja Helsingissä. Näillä keikoilla te pääsette kuulemaan mun uuden albumin biisejä ekaa kertaa livenä. Liput keikalle voit voittaa ainoastaan osoitteessa musicgalaxy.fi.